Moi, mä oon Miroslav Kolesnik, 23-vuotias ja olen tuotantolinjalta. Toi tuotantolinja on itse asiassa sellainen linja, missä me tavallaan järjestetään asiat kuvalle ja äänelle. Ja niitä ei tarvitse sitten murehtia muista asioista kuin vaan siitä taiteellisesta työstä. Ja me vähän niin kuin tehdään aikataulut ja lokaatiot ja kaikki. Et me ollaan vähän sellainen järjestelmäluokka, voisiko sanoa. Mä siis toimin tuossa elokuvassa Tunnearvo apulaisohjaajana. Ja mun hommiin tavallaan kuului se just, että mä pidin huolta, että siinä kuvauspäivänä kaikki pysyy aikataulussa. Eli sen 10 tunnin sisällä me saadaan tarvittavat kuvat ja kohtaukset. Ja mä tein ne kaikki call sheet, millä niinku ihmiset näki, mitä kuvataan ja milloin. Mä muistan, kun meillä oli pari sellaista kohtausta tuossa meidän elokuvassa, mitkä on vähän enemmän sellaisia, mitä voisi sanoa, surumielisempiä tai sellaisia vähän vakavempia. Mutta kaikki ne meidän näyttelijät oli aina niin iloisia ja kaikki niin hauskoja, että meidän koko kuvausryhmällä oli ongelmia. Et se on tavallaan hyvä ongelma olla kyllä, että oli tavallaan liian hauskaa. Tämä on tavallaan meidän projekti. Et opettajat on niinku apuna siellä, mutta ne ei tavallaan päätä, mitä me tehdään ja miten me tehdään se, vaan opiskelijat tekee ne kässärät ihan tyhjästä. Ja sitten kun näkee vuoden päästä ne elokuvat valkokankaalla silleen, että niin kuin tosi henkilökohtaisia tarinoita, niin en mä tiedä mitä hienompaa niin kuin koulussa voisi tehdä.